Moi moi! Moi moi! No nyt sinä vihdoin sait sen. Vihdoin viime. En ole montaa vuotta hinkunut. Kyllä. Eli tuota iPad-unboksaus. Joo. Tällainen on melkein unboksattu jo aiemminkin, mutta tästä puuttuu se mobiilidatayhteys. Joo, eikö siinä ollut enemmän muistia? Tämä oli vähän vähemmällä muistilla. Tämä on se edullinen wifi-malli siis. Joo, tämä oli tosiaan gigantista ja siellä oli nyt ne mitkä kikaa expo-päivät, niin 299. Joo, okei. Ja katsoin tässä vähän, että hassu kansikuva tässä, kun siinä on vaan tämä tämmöinen näin. Mutta se on se semmoinen iPad sivulta päin. Niin on. Mutta joo, mä oon itse niin kuin, että mä en ole keksinyt semmoiselle laitteelle mitään käyttöä. Ja sitten tämmöinen tumman sininen joo. Smart cover. Tässä oli vähän, käytiin keskustelua, että minkä värinen se on. Niin. Kyllä mä tuosta laitteenkin, että jos mä joskus lainaan, niin mä viittin sitä vaaleanpunasta. Joo, mä olisin halunnut sen kultasen. Joo, ja sama juttu tämän kannenkin kanssa, että ei vaaleanpunasta kantta joo. Sitten. Mutta täytyy nyt katsoa, jos semmoinen tarttuu niin, jostain no, mukaan toisen värinen. Niin, mä voisin käyttää sinistä. Mm. Olisin kyllä voinut mustankin ottaa, jos sä meinaat sen oman kannen. Joo, mutta en mä usko tälle kauheasti itse käyttöä keksimäni, että alueellekin onpa se tiukassa. Siellä on. Joo, siinä on muovi päällä. Joo. Siellä näkyy meidän keittiölamppukin näköjään. Joo. Ja sitten siellä oli, kyllä mä oon aiemminkin videolla näkynyt, että kun meidän Helsingin fanille syntymäpäivälahjaa availtiin, niin täällä on tämä laturi. Joo. Se on vielä vanhaa USB-mallia, se ei ole USB-C. Ja Lightning-liitäntä. Yes. Eli iPad Prossa on jo USB-C. Mm-hmm. Ja sitten täällä oli jotain lippulappusia sisällä. Joo. Onkohan täällä varmaan sitä SIM? Se on kuitenkin jännä, että onko täällä se SIM? En mä usko. Avausvehet, onko se niinku tää vakio? Katsotaan. En mä usko, että sitä sinne pakkaa, kun tota noin. Siellä on, näytä vaan laita tuohon vaikka niitä lippusia, mitä siellä oli. Welcome to iPad. Tai niinku iBud, niin kuin mun isä sanoo. Tämä on itse asiassa, tuolta tuli vasta ruotsi. Siinä on tämmöiset pikaohjeet ja lippulappusia. Joo, oli sieltä omenoitakin pohjalla. Oliko omenoita? Niitä voi taas teippailla joka paikka. Niin. Tää pistän sen tuohon päälle. Mm. Iso omena toisella puolella. Joo. No niin, siellä se taas meidän keittiölamppu näkyy. Joo, semmonen. Pistetään se, kun sen pistää päälle, niin se sanoo hola, hello, hei. Mm. Joo, päästään asentelee. Onneksi tämä nykyään ottaa puhelimesta kaikki asetukset, niin se sujuu nopeasti se asetusten laittaminen. Joo, vähän oli, puhuttiin, että vähän surku. Jos on Applen laite entuudestaan. Että menee jomman kumman laitteeksi tämä. Joo, näissä ei ole käyttäjätilejä, että tämä on aina joko tai. Mä ihmettelin väkersin paketti, että miksi se aukeaa, mutta täällä olikin tämmöinen hieno systeemi, että avataan tästä öppinas här. Ja työnnetään täältä, niin sitten se aukeaa se kansi. Hui! Sinistä veluuria. Mm. Joo, mutta siellä on täällä magneetteja, minkä avulla se sitten snapsähtää. Kokeile. Siihen se snapsähti sitten. Ja täällä on magneetti, se tunnistaa, kun tästä avaat. Niin näyttö herää sitten. Joo. Taas se johtokin siitä vielä auki sitten. Ja tosiaan wifi-malli sen takia, että se on nyt pääasiassa Netflix-laite kotona ja HBO-laite kotona. Sielläkin oli muovit. Niin ja siis vaikka sen ottaa mukaankin, koska noi kumminkin pelaa noi Apple-laitteet niin hyvin niin kun yhteen ja aina on puhelin mukana, niin puhelin sen jakaa sen netin niin, sitten. Niin ei viitti alkaa maksaa mitään kuukausihintassa siitä, mitään että kerran kuukaudessa 6 euron moi moi liittymään. Mm. Kyllä sekin vuodessa tekee jonkun verran sitten, on. Jotain dataliittymää käyttää. Ja sitten kun oot junassa, niin ei kuitenkaan toimi, ja kun oot lentokoneessa, niin ei kuitenkaan toimi. Mm. Että
paitsi että lentokoneessa joku wifi ja junassa on se junaverkko, jota ei oikeasti ikinä. Älkää käyttäkö sitä, hyvät ihmiset. Se on kyllä semmonen kuule, saatte kuule kaiken näköisiä ongelmia. Käytätte semmoisia ilmaisia nettejä. Joo, mutta tämmönen läjä tässä nyt sitten tänään. Ja, ja ehkä me sitten jossain vaiheessa tuunataan tätä vekotinta jollain. Joo. Siellä oli kuulemma semmoisiakin tyynyjä jossain myynnissä, mihin saa iPadin siihen tyynyyn kiinni silloin, että sä voit makuulteen katsoa sitten iPadia. Siinä on semmoinen lovi siinä tyynyssä. Okei, joo. Siis tuolla on ainakin tuolla akateemisessa ainakin on semmoinen, missä minkä kanssa ns. Lukutyyny. Että joo. Siihen padin tai tabletin kiinni siihen tai siihen nojaamaan, niin voit sängyssä joo. Sen avulla lukea. Okei, no mutta sitten iPadeilemisiin. Moi moi! Tämä on tämmöinen pika unboxaus. Hei! Moi!